Pyyhekumi on työkaluna varmaan hyvin tuttu, mutta katsotaan kuitenkin vähän muita ominaisuuksia tässä. Pyyhekumilla korvataan siis tämä etualaväri tai edustaväri ja tilalle laitetaan taustaväri. Eli tavallaan ei pyyhitä mitään, vaan luodaan mielikuva, että pyyhitään, jolloin taustaväri tulee esille. Kun valitaan sivellin, niin se voi olla jokin näistä. Nyt olen käyttänyt kokoa 51 ja suurennetaan ja se näyttää tältä. Voimme vaihtaa kovuutta. Kovuus on siis tämän pyyhityn ja edustavärin etäisyys. Tämä ei ole kova ääriraja, vaan hyvin pehmeä. Kun muutamme tätä kovuutta, niin näemme, miten se vaikuttaa lopputulokseen. Tämän lisäksi voimme myös muutella tätä peittokykyä. Eli kun vaihdamme peittokykyä vaikka 50%, niin se jättää kuitenkin 50% tästä edusta väristä. Ja kun otamme toisen kerran, se ottaa 50% siitä ja näin edespäin. Ja tällä voimme luoda aika hienon efektin. Kuten sanoin, me emme pyyhi mitään, vaan vaihdamme edustavärin taustaväriin, mikä nyt sattuu olemaan hyvin usein valkoinen. Jos muutamme väriä ja otamme vaikka tällaisen taustavärin, niin nyt tämä muuttuu sillä tavalla, että pyyheväri ei olekaan valkoinen, vaan pyyhimme esille jonkun toisen taustavärin. Ja tähän pätee tietenkin ihan samat säännöt, kuten mitä olen tässä aiemminkin näyttänyt.